näin viimeiset hengen luonnit siinä vielä joukkueen kesken ja sen jälkeen päästään aloittamaan. Kuitenkin erittäin kovalla rutiinilla on pärjännyt ottelusta toiseen. Samaa voidaan sanoa myös Atomista, joka viime kaudella oli klubin kenties paras pelaaja, sekä tosiaan jo mainittu Alfredo Morelos, joka on onnistunut maalin tuossa kolmesti ja antanut vielä yhden maalisyötön. Varmasti noista klubifanien mieltä eniten lämmittää se 3-3 tasoitusosuma paikallisvastusta IFK:n verkkoon, kun klubihan kampesi kahden maalin Reksepi nousee erinomaisesti pääpalloon. Se tulee aina Morelokselle asti. Täältä näppärä kantapää siihen Atomille. Atom pudottaa Lingmanille. Tämä nostaa Morelokselle. Morelos, Atom pudottaa siihen Lingmanille. Lingman hakee vasemmalla laukausta. Se kilpistyy puolustusmuuriin. Erinomainen nopea vastaisku HJK:lta siinä. Ja Lum Reksepi. Keskitys tulee boksiin. Reksepi kuitenkin purkaa pallo ja siihen. Pahasti jääkin siihen Eino Purille, joka keskittää erinomaisesti, ja sinne on takatolpalle Domion Quinteri noussut, mutta tämän pusku menee sitten takatolpasta ohi kyllä. On tilaa ja aikaa jonkun aikaa katsella sen jälkeen. Kirs tulee prässäämään. Dahlström, hyvä crossipallo sinne Alholle. Alho pelaa saman tien taivalle, saa pallon takaisin. Atom ja Alho pelaavat nyt erinomaisesti yhteen. Alho ja boksin sisällä hakee vielä syöttöä sinne Morelokselle, mutta tuo syöttö kimpoilee sitten puolustuksen kautta Telesin hyppysiilastolle, mutta tuohon pääsee Nömmekalju puolustus. Max pudottaa huonosti taaksepäin. Lingman pääsee uudestaan nostoon. Nyt Lingman hakee läpi syötöllä Morelosta. Moreloksella ei kuitenkaan vetopaikkaa oikein. Morelosilla on liinnet kiinni, hakee jalastoa vielä boksin sisältä. Nömmekalju purkaa, mutta pallo pysyy sinivalkoisilla. Dahlström. Veto on aina parempi luonnollisestikin kuin pelkkä pyöriminen 16 kulmalla. Klingalta erinomainen katko ja sen jälkeen vauhdikas nosto. Jälleen peli toiseen päätyy. Lingman boksin sisällä. Lingman leikkaa keskusta hakevan samalla laukausta. Se on hyvä kierre, mutta menee metrin verran yli ja ohi. Nyt oli suoraviivainen haku sitten HJK-hyökkäykseltä. Hieman joutuu Dennis Antamo rauhoittelemaan sieltä pelaajia. Kunnes Atom saa vihdoin luvan antaa vapapotkun, anteeksi kulmapotkun. Hyvin tulee pallo sinne kohtiin Reksheppiä, mutta hänen puskunsa menee hieman ohi maalin. Erinomainen tilanne siinä klubilla iskä tähän ensimmäisen puolen loppuun, sellainen kunnon koppimaali. Tässä nähdään Reksheppi nousee korkeammalle, mutta ei pääse niin hyvin tuohon pallon päälle. Joutuu siinä olemaan enemmänkin virolaispuolustajan yläpuolella niin pahasti, että tiivistä puolustamista oli puolin ja toisin. Ottelun paras paikka Nömmekaljun Damian Quinterille. Mutta täytyy sanoa, että hyvää aihiota oli klubilla. Ja minä ehkä suoraviivaisesti olisi toivonut. Nyt ainakin klubi aloittaa suoraviivaisesti tämän puolen. Tilanteessa palloa kuitenkaan suojaamaan tarpeeksi hyvin, vaan Eli onnistuu siinä sen verran häiritsemään. Eli hakee keskitystä ja nyt on aivan vapaana siellä etutolpalla Kaljupela ja nyt pallo pomppii kyllä siellä Deenen maalin aivan maaliviivan tuntumassa, mutta hieman onnekkaastikin nyt klubi selviää. Sen jälkeen haetaan Atomille nopeaa pystypalloa. Se ei kuitenkaan ole nyt toivottavasti saadaan tuo äskeinen tilanne, joka kuin varkain syntyi vielä uusintaana. Nyt on Nömmekaljulla hyvä pöhinä päällä. Keskustasta löytyy Puri. Tämä antaa Reginaldille, hän menettää pallon. Reginald nyt kyllä tekee käsivirheen selvästi tuossa tilanteessa. Nyt nähdään uusintana tuo äskeinen kulmapotku, jonka jälkitilanteesta sitten laidasta lähtee Elhin keskitys aivan vapaana on siinä etutolpalla. Dimitriev ja hän vielä oman puskunsa reboundista puskee ylärimään. Sen jälkeen mennään takatolpalla ole uutta tonttia sitten Eino Purilla, mutta niin vain. Tuomas Deen vartioma HJK-maali pysyy vielä puhtaina. Klubi onnistuu kuitenkin pitämään pelivälineen hallinnassa. Dahlström. Nyt Sorsalle keskustaan, Sorsalla tila nousta. Sorsa pelaa laitaan. Atom hakee matalaa keskitystä vielä sinne Sebastian Sorsalle, joka on noussut, mutta tämä ei tilanteeseen yllätä ja sitten tapahtuu vielä pieni rike. Ja nyt tulee saman tien sieltä erinomainen veto Nömmekaljulta, hyvin Deene tuon dyykkaa, aika pahasti jää paluupallo siihen keskustaan, sen kuitenkin Dahlström onnistuu siirtämään ja Taivon purkaa paikkaa tuolla puolustuslinjassa Andre Järva sitten tuossa keskikentällä.
Klinga. Okei, Morelosta. Morelos onnistuu saamaan takaraivoa hieman siihen väliin, mutta ponnettomaksi jää tuo yritys. Vielä Halmeelle. Halme. Nyt ei HJK meinaa päästä omista pois. Halme nostaakin keskustaan. Siellä on kuitenkin ensimmäisen mustapaitainen Sidorenkov katkomassa. Sen jälkeen HJK:lle avautuu saama nousta. Lingman. Lingman pelaa Atomille boksiin. Atom. Atom hakee vielä maalin eteen ja siellä ollaan ohjailemassa. Ja sen jälkeen pallo pomppi Alfredo Morelosille, mutta hän on paitsion puolella. Siinä oli lähellä. Lähellä jo HJK johtomaali. Atom hakee maali eteen tuollainen vedon ja syötön välimalli. Siellä on Saku Ylätupa hakemassa kantapää vasaraa. Hannu Tihismäistä ratkaisua. Hän ei palloa kunnolla osu, vaan se valuu aina Morelosille asti. Ja hän pääsisi naulaamaan se tyhjän maali. Tässä nähdään vielä uusintana. Toki vaikea tästä erotella, että kukaan puolustuslinjan milläkin puolella, mutta näin vaan. Pallo kimpoilee siinä Vitali Telesin kautta hieman, mutta paitsi jo. Imantaa Tomi Roovitsia puskemassa, joten ehkä Nömmekallilla nyt hienoinen ylivoima. Tuossa katsotaan, kuinka käy. Pallo pomppii siellä klubi 16 sisällä. Atom kuitenkin kamppailee pallosta. Sen jälkeen se tuutetaan keskialueelle. Morelos onnistuu se kääntämään Atomille. Nyt on hyvän näköinen hyökkäys. No, alkamassa HJK:lle. Hyvä syöttö Atomilta Ylätupalle. Ylätupa on vielä pallossa, lähtee ohittamaan, mutta viime hetkellä onnistuu Trevor Reilly liukumaan väliin. Siinä täydellinen pallo oli Atomilta Saku Ylätupalle. Hänen haltuunottonsakin aivan mainio, mutta valitettavasti ei vetopaikkaan päässyt syntymään. Ja nyt näyttää siltä, että myös Lassi Järvenpää on palaamassa kentällä pelikuntoisena. Okei, Dennis, sama jätkän. Salaidissa sitten Väisänen. Lingman. Okei, Ylätupa. Ylätupa kamppailee tilanteessa Trevor Elhin kanssa ja siitä vihelletään sitten Ylätuvalle rike, vaikka näytti kyllä siltä, että Trevor Elhi olisi ollut siinä käsikynkässä HJK laiturin kanssa. Hyvin liikuttaa HJK palloa, mutta varsinaisen hyökkäyspaikkaan ei kyllä tilaa aukea. Tiiviisti on puolustanut myös Nömme Kalju, niin kuin on klubikin. Väisänen pallossa. Ja näin Dennis Antamo viheltää tämän ottelun päättyneeksi 0-0. Aika on jo melko vauhdikastakin peliä ja kovia otteita nähtiin puolin ja toisin sekä tunnetta. Toisen puoliajan alku oli kyllä Nömme Kaljun hienoista hallintaa ja vierasjoukkoille kyllä siunaantui myös ottelun parhaat tekopaikat. Niistä ei kuitenkaan maalia syntynyt näin. 0-0 tilanne sitten jää myös loppuun. Lopputulokseksi HJK edelleen tappioton tässä kevätkaudella, mutta tasapelejä nyt siis jo 5 voittoa 2. Klubi seuraavaksi tosiaan pikkutauon jälkeen matkustaa Espanjan leirille, jonka jälkeen katseet alkavat jo kohdistumaankin alkavaan veikkausliigakauteen. Minä kiitän jälleen kerran teitä. Hyvät katsojat, oikein paljon kiitos seurastanne ja toivottavasti olette myös ensi kerralla mukana, kun HJK TV lähettää klubin matsia. Oikein mukavaa torstaipäivän jatkoa kaikille ja moi moi!